Vapautta ei voi jakaa osiin. Se joko on tai sitä ei ole. Puhun vapaudesta ihmiskunnan rakennusaineena. Me yritämme ratkaista ongelmat ulkoistamalla ne, vaikka jokainen voi ratkaista ongelman vain omassa itsessään. Ja silti ihminen on yhteiskunta. Yhteiskuntana olemme rakentaneet kauniin ulkokuoren, mutta oli kuori kuinka eheä tahansa. Ilman vapautta ihmiset sen takana ovat rikkinäisiä. Ja virkamiehet, liian usein he yrittävät vain pitää tuon kuoren kasassa. Ongelmat, kuten alkoholismikin, olisi kohdattava silmästä silmään. Se on ainoa keino saavuttaa vapaus. Vapaus ihmismielen luomista keinotekoisista rajoista. Nämä rajat ovat esteenä myös käsityöläiskulttuurin vapaudelle. Perinteinen käsitehän on se, että ostetaan se pulkkilaatikko ja vetästään pääturvoksiin siitä ja sitten käydään snakarin kautta, aamulla tullaan sitten sieltä kotia ja pizzalaatikko kainalossa haistaan seuraavalla pahalta. Niin tämä on se hirveän tyypillinen käsitys siitä. Enemmän mä oon ainakin tuossa samassa tuttavapiirissä, ihan siis pubikulttuuriakin seuranneena, mikä maailmaltakin tulee, niin tämmöinen, että ostetaan se muutama erilainen olut. Otetaan ihan laidasta laitaan, käydään vaikka tuosta Alkon valikoimasta tai mistä ikinä, kun nettikaupan kautta tilattu olutta, tai ne voi olla vaikka itse tehtyjä olutta, niin otetaan 4, 5, 6 erilaista olutta, istutaan ilta, pelaillaan jotakin, maistellaan ne oluet siinä. Siitä tulee se pikku hiprakka päälle, sitä saa 4, 5 erilaista makuelämystä, niin mun mielestä tämä olisi niin yksi vaihtoehto siihen. Mutta ennen kaikkea se makumaailma se lähtee sieltä hyvin maltaisesta mausta, sieltä tulee humalaisia, siellä on kuivia, katkeria oluita, mutta siellä on myös makeita ja sitten myös lämmittäviä oluita eri tarkoitukseen. Kaikki käytännössä maailman olutmaut niin tehdään myös tänä päivänä Suomessa. Eli yritysten määrä on lisääntynyt, mutta ennen kaikkea sen makujen, tuotemerkkien ja se koko olutpaletti on laajentunut. Tämä on ollut selkeä tämä kirja tässä. Nyt eletään semmoisessa mielenkiintoisessa murrosvaiheessa. Yli 90% edelleen meidän kaikesta oluesta juodaan peruslaakerina. Mutta kotimaassa panimoteollisuudessa tapahtuu niin paljon, että pienpanimot ei ole kilpailijoita, vaan pienpanimoiden kanssa tehdään yhteistyötä. Ja toivottavasti tässä kuluttaja olisi myöskin sitten jollakin tavalla avainasemassa. Kyllä pienpanimojen ykkösjuttu on se, että me käytetään hemmetin paljon raaka-aineita oluen valmistuksessa ja pyritään niin raaka-aineja saamaan se makuero siellä. Ja se tietyt oluttyypit vaatii tietyn näköisen rungon, milloin se maku on parhaimmillaan ja sitten hyödyntää näitä, että saadaan mallastasapaino, humalatasapaino kohilleen. Maku pitäisi olla se ja se kokonaisuus se kriteeri eikä se alkoholipitoisuus. Tiettyihin oluihin kuuluu tietynlainen alkoholipitoisuus ja se tulee myötä siihen olueeseen. Ja nyt tavallaan meidän tämä keskustelu käy aika pitkälle tämän alkoholipitoisuuden kautta, erityisesti viranomaisilla. Ja mä soisin, että siitä päästäisiin eroon ja päästäisiin nimenomaan makukysymyksiin ja käyttötilanteisiin ja tämmöiseen valistuneeseen käyttöön. Ja toki tärkeänä seikkana siinä tietysti tämä ruoan ja oluen yhdistäminen, että katsottaisiin, mitkä oluet sopii minkäkinlaisen ruoan kanssa. Ja meidän oluen tekijä, kuka intohimoisesti haluaa tehdä loistavaa olutta, niin kyllä hän kiroilee joka kerta, kun me ilmoitetaan, että hei, nyt me tehdään 4,7 kauppavahvuinen Golden Ale vaikka, niin häneltä otetaan pelimerkkejä pois. 4,7% raja määrittelee sen, että pienet panimot kaikki niitä ei valmista niitä oluita kuin muutamia erilaisia. Ja sehän kaventaa kuluttajan valinnan mahdollisuuksia, koska niitä tuotteita ei ole olemassa, koska niitä ei valmisteta. Ja sitähän se paradoksaalista on, että me eletään vuotta 2014, niin ensimmäiset tällaiset suunnitelmat laista ja verottamisesta, johon perustuu tämä 4,7% sääntö tai laki, joka meillä on nytkin voimassa, niin on tehty jo 100 vuotta sitten.
Eli siellä määriteltiin ne rajat ja reunaehdot, joilla meillä tällä hetkelläkin olutta määritellään. Tämä on niin käsittämätöntä, että me eletään niin 100 vuotta vanhassa maailmassa, jopa ajassa ennen Suomen itsenäisyyttä tänne oluen verottamisen ja lainsäädännön suhteen. Se on tekemällä tehty koko raja, että sehän ei perustu mihinkään luonnolliseen oluen vahvuuteen, vaan se todellakin on vain veroraja. Ja sen takia me ollaan ehdotettu, että tätä rajaa joko nostetaan tai saataisiin samalla kuin tilaviiniä saataisiin tämä ulosmyyntioikeus. Tuletettiin kovasti, kuinka nyt sitten tulee tämä oluiden myynti niin kuin pienpanimoille mahdollisesti, saadaan tämä 4.7 vapautettua. Ja kun aikaisemmin on tarvinnut tämä niin sanottu elintarvikekioskin lupa, mikä on avilta pitänyt hakea, että sitten sulla on joku näkkileipäpaketti siellä hyllyssä tai muuta tämmöistä, niin siis se on ihan suoraan sanottuna kanssa. Mun mielestä on puhtaasti vaan savuverho sille, että voidaan pitää se vahvempien oluiden myynti, alkoholin myynti niin kuin periaatteessa tuolla monopolin hanskassa, eli Alko vaan saa myydä näitä vahvempia oluita. Panimoilla ei ole olemassa myyntikanavia. Tästä järjettömin esimerkki on se, että kun mä paljon olen Virossa ja seuraan virolaista oluen kulutusta, niin meillä on monia pienpanimoita, jotka on jo vieneet tuotteensa Viroon ja niitä on saanut ostaa sieltä. Mutta niitä ei ollut Alkossa. Lähdettiin tosiaan Viroon, ei suinkaan veropakolaiseksi, vaan ihan yrittäjäpakolaiseksi siinä mielessä, että se mahdollistaa monta asiaa, mitä meillä on mielessä. Eli niiden vahvempia oluiden tekemisen ei tarvitse ruveta tekemään oluita sit sen ehdolla, että pakko saada markettiin, että saa voita leivän päälle, vai mennään ihan sitten niillä oluilla, mitä ikinä ollaan haluttu tehdä. Tämä niin sanottu vapauttaminen, niin se on ihan yhtä tyhjän kanssa. Ei ainakaan meitä tule pienpanimona hirveästi kiinnostaa avata tänne mitään keskikaljakioskia yhtään sen enempää, oli sitten näkkileipää hyllyssä tai ei. Niin se ei vaan tule kiinnostaa meitä hirveän paljon. Se on sitten pupimyyntinä tehdään edelleenkin se. Nyt meillä on perustettu myös verkkokauppoja Tallinnaan. Ja nyt pitää myydä niin pienpanimo-oluita sitten verkkokaupan kautta, että ne käy Tallinnassa. Ne kulkee sitten niin kuin samalla tavalla matkustajatuontina siellä. Niin tässähän ei ole niin järjen häivääkään. Aseita, ammuksia, tupakkaa, mitä ikinä tuleekaan mieleen. Voi sanoa vaarallisempiakin asioita, niin kuin ei niillä ole valtion vähittäismyyntimonopolia. Mutta sen sijaan niin kuin vahvoilla oluilla, jopa siis niin kuin sanottu tilaviinejäkin saa myydä tuolla ohi monopolin, jotka ovat vahvempia, mutta ei sitten vahvaa olutta. Ja kysymys kuuluu, miksi? Näin taas tässä olut. Siipale. Vähän villisika mussia kylkeen. Homma toimii paljon paremmin yhdessä. Villisika pomppaa tosi kivasti tuohon ruisoluen arveihin ja kumalla leikkaa ylimääräisen rasvaa ja kaikki vaan toimii. Etelältä Kympissä tuossa kivenheiton päässä niin 1754 on ollut ensimmäinen helsinkiläinen kaupallinen panimo, joka on tuottanut olutta Suomenlinnan rakentajille. Että tässä ollaan kyllä hyvinkin lähellä niitä helsinkiläisen oluen lähteitä, että kun niin kuin todellakin kivenheitto vaan on välimatkaa. Ja tällä alueella, varmasti Kruunuhaan alueella, niin muutenkin on ollut semmoisia oluttupia, missä olutta on valmistettu. Silloinkin se on tullut tuolta matkailijoiden mukana, kauppamiesten mukana se olutkulttuuri. lukujen vaihteessa oli noin 100 olutpanimoa, jopa ylikin. Mutta sitten niiden määrä väheni koko ajan, ja varsinkin kieltolaki 19 niin lakkautti suurin osa. Samanaikaisesti meille syntyi myöskin 1900-luvun alussa tämä outo verotusjärjestelmä, kun maltaisuuden pitoisuuden sijaan ryhdyttiin verottamaan alkoholiprosenttia. Kieltolain aikana suomalaiset opetettiin juomaan viinaa, ennen kaikkea viinaa, mutta sitten rapakaljaa, eli lähestulkoon alkoholitonta olutta, johon usein sekoitettiin myös viinaa. Tämän myötä meillä voidaan puhua tavallaan kulttuuriset, teollinen perintö ja sen oluen moninaisuuden nauttimisen perinne katkesi. Kun 1900-luvun ja 1800-luvun vaihteessa siellä niin vielä me tehtiin paljon tummia oluita, eli porteri oli hyvin
yleinen. Eli meillä panimot oli jopa nimeltään olut- ja porteritehdas. Olutta piti valmistaa kustannustehokkaasti, jotta siitä saatiin mahdollisimman suuri hyöty, koska se panimokorvaus, mitä Alko maksoi panimoille oluen valmistuksesta, niin oli sama, ja silloin kun sitä ei saatu enempää, niin kuin kuluttajalta voi ottaa laadusta vähän enemmän rahaa, mutta Alko maksoi sen saman korvauksen, niin laatu laski. Ja se teki pitkän loven suomalaiseen olutkulttuuriin, kieltolaista ihan tuonne 60-70-luvulle asti. Vuoden 1969 jälkeen 70-lukua ja 80-lukua meille leimasi paljon se, että meillä panimot keskittyvät. Eli käytännössä 80-luvulla meillä oli enää 3 tai 4 panimoyhtiötä. Eli oluen valmistus oli keskittynyttä ja se oli myös Alkon luvalla tapahtuvaa toimintaa. Alko teki suuren mullistuksen vuonna 1989 kesällä, muistaakseni heinäkuun alussa, toi myyntiin peräti 16 ulkomaalaista olutta. Ja näistä toistakymmentä oli vahvoja laageroluita. Silloin vapautui maahantuonti. Yksityiset maahantuojat sai tuoda ilman Alkon lupaa, mutta se täytyy olla tuotevalvontakeskuksen hyväksyntä niille oluille. Ja sen jälkeen sitten myös pienpanimoita saatiin perustaa. 1995 meillä oli parikymmentä pienpanimoa heti silloin. Ja 97-98 lopussa niin panimoita oli lähes 40. Vahvat yritykset ja elämään ja nämä, sitten tavallaan ne, joilla tämä bisnes ei ollut hanskassa, niin joko taantui tai sitten jopa kuoli pois. Et meillä pahimmillaan oli muistaakseni 2003 tai 2004 niin 16 pienpanimoa. Nyt on eletty tämmöinen 3-4 vuotta, ehkä puolenkymmentä vuotta jo tämmöistä uutta aaltoa. Tämä on nyt tuonut sen, että meillä on makujen vallankumous tapahtunut, eli tämä 2000-luvun alussa ja eritoten 5 viime vuoden aikana. Euroopan unionissa, jossa me olemme, niin on noin yli 500 miljoonaa asukasta. Ja näistä asuu vain 3% maissa, joissa niin alkoholimyynti perustuu jonkinlaiseen rajoitukseen, siis prosenttiraja, ja nämä on Suomi ja Ruotsi. Että voi sanoa, että me ollaan jonkinmoinen aika pieni vähemmistö todellakin. Pienpanimoiden ulosmyyntiä tulisi helpottaa, eli se on ihan ensimmäisen niiden pitäisi päästä samalle viivalle tilaviiniyritysten kanssa. Tämä on selkeä joka nyt auttaisi kuluttajaa. Myönnettäisiin ulosmyyntioikeus vaikka kilometrin päässä tuotantolaitoksesta. Sillä ei olisi minkäänlaista merkitystä niin kuin kansanterveyden kannalta, vaan se edesauttaisi niin kuin pienyrittäjyyttä. Minusta tarpeeton alkoholikäyttö on tarpeetonta. Kohtuukäyttö on taas ihan all right silloin, kun siinä käytetään hyväksi niitä alkoholin vaikutuksia, jotka helpottaa elämää. Kun näitä suurkuluttajaryhmiä katsoo, niin yksi selvä kyky sillä ryhmällä on, että ne aina löytää sellaiset juomat, joissa alkoholi on halvinta. Silloin kun hinnankorotuksia tehtiin ennen jollekin juomalle tämän verran ja jollekin toiselle juomaryhmälle enemmän, niin kulutus aina alkoi nousta sieltä niin, että ne, joissa absoluuttialkoholi oli halvinta, niin niistä tuli suosituimpia. Jos meillä on tämmöinen pienpanimo ja meiltä joku tulee ostaa esimerkiksi pullollisen vaikka nyt sitä vahvaa 6,5 olutta tuosta takaovelta, jos se luvallisesti saisi sen ostaa sieltä, se pullo maksaa vaikka 3,5 euroa tai 3 euroa tuossa ovella. Niin sillä samalla hinnalla saa oikeasti ämpärillisen sitä Viron kaljaa tuolta. Niin kumpaakohan ne puljukot ja teinit käy hakemassa? Tuleeko ne täältä ostaa sen muutaman pullon sitä vahvaa olutta ja vetää itsensä hirveäsen kännin, sitä vaan hakeeko ne sillä samalla rahalla 2-3 keissiä sitä Viron kaljaa, tuontikaljaa kuin tuota peräkontista jostain torin nurkalta? Tietysti tällä hinnan korotuksella ja verojen korotuksella, mitä Suomessa on tehty tätä linjaa, niin sillä on aiheutettu tämä harmaa tuonti ja ylipäänsä tämä ihmisten edullisemman alkoholin hamstraaminen sitä rajan takaa, joka ei ole kansantaloudellisesti järkevää, eikä se ole oikeastaan, usko, että se on kuluttajien kanssa järkevää, logistiikasta puhumattakaan, että siinä sitä hiilijalanjälkeä vasta kasvatetaan. Kyllä tämä verotus on aivan järjetöntä. Miksi Suomen pitää olla Euroopan unionin eniten olutta verottava maa?
Kuitenkin niin, oluella on merkitystä suomalaisessa yhteiskunnassa, sillä on aina ollut merkitystä. Ja olut työllistää, ennen kaikkea olut tulee puhtaista suomalaisista raaka-aineista ja se on mieto alkoholijuoma. Suomen valtio tukee viinan valmistusta, koska Suomen valtio harrastaa viinan valmistusta ja myyntiä, niin se on niin viinan suosiossa. Ja meidän verotuksen painopiste on ollut se, että olutta on verotettu viime vuosina ankarammin, verokorotukset on kohdistunut ankarammin olueen kuin esimerkiksi viinaan tai EU:n suosimaan viineihin. Suomalainen kuluttaja tänä päivänä joutuu maksamaan varsinkin erikoisoluesta, pienpanimo-oluesta niin aivan kohtuuttomia hintoja. Esimerkiksi normaali pienpanimo-olut niin kaupassa maksaa 4-5 euroa pullo, eli tuommoinen 80 euroa litralta. Mutta ravintoloissa se on sama 80 euroa tuopilta, puolelta litralta, ei puhuta paintista, vaan puolesta litrasta. Niin nyt on kipukynnys on jo ylitetty sen suhteen, että mitä maksaa hyvien oluiden nauttiminen tai harrastaminen. Mutta onhan tämä ääriesimerkki siitä, miten kulttuurin kehitystä rajoitetaan lainsäädännöllisesti. Että kuitenkin kehitys on ollut nimenomaan positiivista, että ollaan menty enemmän niin kuin makuja niin kuin laatutekijöiden äärelle, mutta virkamiehet ei sitten kuitenkaan näe muuta kuin se alkoholipitoisuuden. En tiedä, onko semmoinen ihminen oikein kauheasti tehtävänsä tasalla, joka ei kykene niitä yksityiskohtia näkemään sitten. Että on kauhean ontto kuva, että vaikka näennäisesti nähdään niin yhteiskunta kokonaisuutena, mutta kun elämä kuitenkin koostuu niistä lukuisista yksityiskohdista, niin ollaanko me sitten viety kuitenkin päätäntävaltaa liian kauas tavallisista ihmisistä? Jos näitä alkoholipoliittisia asioita yrittää sitten sen mukaan suunnitella, mikä on rationaalista, niin aika usein ollaan kyllä eri mieltä sitten sen kanssa, mitä on ihmisten odotukset tai niin kuin luulot siitä, että minkälainen maailma on. Ja senkin vuoksi alkoholipolitiikka on aika hankala niin kuin tommoinen työsarka ja ei kaikki poliitikot muun muassa halua siihen kauheasti sitten puuttua, vaan ajautuvat mieluummin sitten sen mukaan, miten painostusryhmät, pienet tai isot sitten heitä tuossa yrittää opastaa eteenpäin. Toisaalta siis päättää, että näppärää sitten näiden pienten yksityiskohtien kanssa, mutta se on vähän miten etujärjestöt huutelee niille, etteikö oikein ymmärretä sitä asiaa, mistä ollaan päättämässä. Tämä mielikuvamainonta on suurin syy siihen käytännössä, että suomalainen panimokulttuuri ei pärjää. Koska nämä mielikuvamainospotit saattaa olla miljoonien eurojen kampanjoita, joihin näillä pienillä panimoilla ei ikinä ole varaa. Ja nämä isot tietenkin käyttää mielikuvamainontaa ja miljoonia euroja ja on ottanut huikean osan tästä meidän olutmarkkinasta. Ja nyt nämä pienet, joilla ei ole rahaa vastaavaan, niin nyt niiden käyttämä tämmöinen sosiaalisen median edullinen mainonta, nyt sitä ruvetaan rajoittamaan. Eli tavallaan tämä ratkaisu heikentää pienpanimoiden asemaa ja vahvistaa näiden suurten panimoiden asemaa. Ja tämä ei ole mikään sattuma. Nimittäin vahvin tämän nykyisen linjan lobbausorganisaatio yllättäen oli nämä suuret panimot. Ne tavallaan halusi tämän ratkaisun. Tuoksultaan hyvin paahteinen, mukava semmoinen kaakao, tulee sitä esille kahvia. Kiva paahteisuus, vähän menee se niinku pikkusen ihan hivenen niinku savuisuuden puolelle, pientä semmoista turpeisuuttakin, mutta tosi mieto savuisuus. Jättipanimo pystyy iskemään kello 10 jälkeen illalla vaikka puolen tunnin mittaisen mainoksen, mainosta jotain olutsalkkua siellä. Mutta sitten jos kerrot hienosta oluesta yksityisen henkilönä blogissa, niin pienpanimoissa sitä jakaa sitten Facebookissa. Se on aika käsittämätön juttu. Se ei ole pelkästään se juominen, vaan se on paljon suurempaa. Se on suuri osa tätä kulttuuria, pelkästään puhuminen näistä juomista. Ja 2 vuotta sitten aloitin kirjoittamaan, silloin oli varmaan joku 10 olutblogia. Tälläkin hetkellä niin taitaa olla 40 olutblogia. Kaikista blogijulkaisuista, mitkä liittyy
ryhdytään tapahtumaan, niin niistä on poistettava otsikosta viskisana, mikä oli siinä otsikossa niin kuin tapahtuman nimi. Se viski on poistettava ja sitten logo, missä näkyy se viski. Ja tapahtuman takia niin poistin nämä merkinnät sieltä, mitkä oli mulle ilmoitettu, ja sen jälkeen tämä lupa myönnettiin tälle tapahtumalle. Itse tietysti oli silleen, että yksityisen henkilön kirjoittama blogi, niin ei kukaan voi puhua, että laittomasti mainostaa yhtään mitään. Että meidän on millä tavalla riippuvainen tästä tapahtumasta enkä mistään muustakaan, että ihan itsekseni kirjoitan, niin siinä vaiheessa rupesi tuntumaan siltä, että nyt ei niinku, tää ei ole niinku, ei ole oikein, että en enää sinne mene, koska Joulupukkisäätiö päätti, että joulupukki ei voi tehdä töitä minkään firman kanssa, joka on säätiössä, jos joulupukki on olutta, ja minähän juon olutta. Alkoholin saatavuuden säätely hintakeinoin Suomessa ei enää ole niin mahdollista kuin se oli joskus menneisyydessä. Kerrotaan niistä haitoista ja sitten kuluttajat ja ihmiset tekee itse sen päätöksen, että minkä verran käyttää. Väärinkäyttäjä en usko, että tällä politiikalla pystytään vaikuttamaan. Ne, jotka sitä haluaa alkoholin takia, niin varmasti sitä saavat. Virallisella puolella pitäisi tietysti miettiä se, että mitkä on ne oleelliset keinot ja pysytellä niissä ja sitten luopua tämmöisistä pienistä epäoleellisista asioista, jotka nyt ehkä on juuri niitä, jotka ärsyttää sitten tavallisia ihmisiä, kun ne tuntuu niin kummallisilta säädöksiltä. Että panna sitten voimavaroja sitten enemmänkin niihin keinoihin, ennaltaehkäisyyn ja tukeen ja hoitoon, joilla kyetään sitten antamaan ihmiselle omaa voimaa. Pullot niin kuin juoksee Panimon pullotuslinjassa, niin siellä taustalla, että kun puhutaan alkoholiongelmista, niin olut niin kuin yhdistetään liian paljon tämmöiseen huonoon käyttäytymiseen. Ja sitten jos niin kuin oluesta puhutaan kaljana, niin se kertoo siitä, että sitä tuotetta ei oikeasti arvosteta. Se niin kuin sapettaa, mutta onneksi oluelle arvostusta on löytynyt koko ajan. Kulttuurit on myöskin hyvin pysyviä, hyvin hitaasti muuttuvia. Et sen tähden, vaikka Suomi on muuttunut siitä väkiviinamaasta olutmaaksi, niin siitä huolimatta meidän niin juopumuskulttuuri on säilynyt ja vasta nyt alkaa olla semmoisia merkkejä nuorten alkoholin käytössä, jotka saattaisi ennustaa sitä, että juopumus, tämä päihtymyksen tavoittelu niin on muuttunut pikkusen vähäisemmäksi. Terveempää juomista, vähemmän kerralla ja parempaa laatua ja monipuolisia makuelämyksiä ja enemmän valikoimaa kauppoihin ja enemmän valikoimaa alkoon ja saatavuus helpommaksi, niin se ehkä muuttuu siitä, että se ei ole se pelkkä kännäämisjuoma, koska se, että jos haluaa sen nuppisan vetää vaan turvoksiin, niin se onnistuu sitten aina jollakin ja siinä ei, se on ihan sama, minkälaista lainsäädännöt on olemassa, niin, tai mitä rajoituksia on tai minkälaisen valikoimaan, niin se onnistuu aina jollakin, että se ei ole kyse enää sitten siitä. Mutta voi sanoa sitten lopuksi, että tämä on sitten se asia, mistä on tässä on kaikessa pitkälti kyse.